Tilat tulivat tarpeeseen, sillä vähäheikkilän tilaa. Siellä ne lehmät kirmasivat laitumilla. Morjes, morjes. Tänään käydään kurkkaamassa, miltä näyttää Jimssin edellisellä myymällä paikalla. Jimssin myymälä muutti Vähäheikkilän tieltä Puistomäen kadulle. Uudet tilat tulivat tarpeeseen, sillä Vähäheikkilän tien tilat rupesivat käymään pieniksi useista laajennuksista huolimatta. Varasto, kokoonpano ja asiakaspalvelu olivat muuttaneet jo aikaisemmin keväällä 2009 uusiin tiloihin. Tämä siksi, että kaikkia tiloja ei saatu heti käyttöön. Tämä onkin ollut ainoa tilanne Jimssin historiassa, kun Jimssillä on ollut kaksi erillistä toimipistettä Turussa. Turun myymälästä noudettavat tilaukset sekä myymälän hyllytäydennykset kuljetettiin päivittäin myymälän ja varaston välillä. Tähän tarkoitukseen Jimssillä oli ikioma pakettiauto, jolla kuljettiin tämä huima 900 metrin matka. Tähän aikaan televisiot tekivät hyvin kauppansa, mutta näiden suuren koon takia näitä ei siirrelty päivittäin. Tällöin asiakas teki tilauksen myymälästä, maksoi sen tilauksen myymälään, myyjä otti yhteyttä varastoon ja asiakas ajoi varastolle hakemaan tilauksensa. Toi tulee ihan varmaan muuten sitten tähän klippiin. Syksyllä 2009 loput tilat vapautuivat ja myymälä ja jälkimarkkinointi pääsivät muuttamaan uusiin tiloihin. Puistomäen kadulla oltaessa Jimssi laajensi asiakaspalvelunsa aukioloaikoja sekä palkkasi lisää työvoimaa. Täysin saumatonta elämä uusissa tiloissa ei kuitenkaan ollut. Parkkipaikka oli kovin pieni ja ruuhka-aikoina asiakkailla oli hankaluuksia pysäköidä autonsa. Kun pihalle vielä saapui rekka tai kuorma-auto tavarantoimitusta varten, oli piha kunnolla tukossa. Kontit ja perälaudattomat rekat purettiin käsin ja kannettiin pihan poikki lastauslaiturille. Tällöin kukaan ei liikkunut mihinkään. Talvisin lastauslaituri jäätyi helposti, mutta onneksi suuremmilta vahingoilta vältyttiin. Vuonna 2013 huomattiin, että tila loppuu jälleen kesken ja oli aika siirtyä uusiin tiloihin. Siitä voitte tsekata videon tästä.